Maahanmuuttajat, keitä he ovat, mitä tarkoitetaan lähipiirillä, kyseeseen tulevat infektiot ja tarvittavat rokotukset. Viimeksi ilmestyneen lääkärilehden teemanumero on juuri maahanmuuttajan terveydestä. Ja tosiaan siinä on tämmöinen pääkirjoitus, joka alkaa, että ulkomaalaiset muuttavat Suomeen tavallisimmin rakkauden tai työjohdosta, ja noin 6% suomalaisista on ulkomaalaistaustaisia. Ja sillä mainitaan lisäksi tämä turvapaikanhakijoiden 10-kertaistuminen vuonna 2015. Jos katsotaan hiukan tarkemmin, niin nämä on Maahanmuuttoviraston sivulta nämä kuvat. Oleskelulupia on viimeisen 5 vuoden aikana haettu tämä harmaa määrä, eli noin 20 000. Siinä ei ole hirveän suurta muutosta. Noin 17 000 on saanut oleskeluluvan, ja joltakin se on evättykin. Ja tässä on sitten ne suurimmat ihan tavanomaiset maahanmuuttaja-oleskeluluvan hakeneet. Eli Venäjä on isoin, ja sitten on Kiina, Intia, Ukraina ja Vietnam. Nämä luvut tässä on aika lähellä toisiaan tuosta Kiinasta lähtien, eli niitä sitten tietenkin jatkuu pienempiä osuuksia. Ja miksi nämä, esimerkiksi tästä nämä kolme yleisintä, Venäjä, Kiina ja Intia, miksi nämä ihmiset on hakeutuneet Suomeen, niin tämä sininen palkki on työ, ja sitten on perhe, opiskelu, paluumuutto ja muu peruste. Niin tästä voi nyt kuvitella näkevänsä, että Venäjältä on tultu perheen takia tai opiskelemaan, ja Kiinasta selvästi enemmän kuin muut, niin opiskelemaan, ja sitten Intiasta lähinnä töihin. Ja opiskelijathan on aika merkittävä ulkomaalais- tai maahanmuuttajaryhmä. Ne pyörii tuolla kantasuomalaisten joukossa ja asuu myös näissä asuntoloissa, opiskelija-asuntoloissa. Ja heistä aika paljon kysytään myös heidän rokotuksista ja heidän lähipiirirokotuksista. Tässä on nyt 5 suurinta maata, josta meillä tulee, tai mistä tulee eniten opiskelijoita. Siinä on Venäjä 1, Kiina, Vietnam, Korean tasavalta ja Nepal. Ja tuo punainen tarkoittaa, että on evätty, että tuolla nepalilaisilla ei ehkä sitten ole ollut sitä opiskelupaikkaa, mutta he ovat hakeneet tällä syyllä sitä viisumia tai lupaa tulla. Eli tämä oli tavanomaista maahanmuuttoa, missä ei sinänsä ole varmasti mitään yllätystä, että kyllä me kaikki tiedetään, että esimerkiksi Venäjältä on tullut ja tulee aika paljon maahanmuuttajia. No sitten turvapaikanhakijat on toinen ryhmä. Ja tässä nämä harmaat, eli viimeisenä 4 vuonna, harmaat on ne, jotka on hakeneet turvapaikkaa, niin se on ollut vähän päälle 3 000, kunnes sitten viime vuonna 32 000. Eli tässä on se 10-kertaistuminen. Ja sitten nuo eri värit on vähän, että on rauennutkin joidenkin hakemukset ja tutkimatta jätetyt ja kielteiset ja niin edelleen. Mutta tässä tosiaan on se 10-kertainen lisääntyminen näissä turvapaikanhakijoissa. Sitten tässä on tuo vihreä palkki 2015, on myönteisen kansainvälisen suojelun päätökset. Eli ne on, jotka ovat saaneet turvapaikan, ja siinä on ollut 1628. Osahan näistä on tietenkin käsittelemättä ja kaikkea muuta, mutta 1628, ja se on tässä seuraavalla kuvalla sitten täällä tuossa, 1628. Eli kaiken kaikkiaan, kun otetaan kaikki oleskelulupaa hakeneet, niin noin 6000 perheen takia, sitten opiskelun takia vähän vaille 6000, sitten työn takia, nämä on nämä turvapaikanhakijat, tässä on kiintiöpakolaiset ja täällä oli jotakin muuta pientä ryhmää. Ja kaiken kaikkiaan tosiaan viime vuonna noin 20 000 ihmistä haki, ja sitten 8281 sai ihan Suomen kansalaisuuden. Eli tässä on tämä maahanmuuttaja. No sitten tässä on vielä jo vuoden 2015 satoa, eli tässä vain näkyy, että vuoden 2014 lopussa meidän vastaanottokeskusten määrä, ja sitten 2015 lopussa se oli ihan toista luokkaa. Mutta nythän näitäkin on jo sitten tämän vuoden puolella suljettu. No sitten vielä turvapaikanhakijoista, eli ne, jotka näissä keskuksissa, vastaanottokeskuksissa on, niin siellä tosiaan selvästi yleisin ryhmänä 20 000 on ollut irakilaisia, ja syyrialaisia Suomessa on ollut vähän, tässä on ollut 877, koska valtaosa syyrialaistahan on jäänyt Ruotsiin, missä ennestään on ollut syyrialaisia. Afganistan on toiseksi yleisin tässä ollut
vuonna 2015. Ja sillä on vähän merkitystä kohta, kun puhutaan poliosta. No sitten, jos tässä oli maahanmuutto, että mitä me sillä lähipiirillä tarkoitetaan? No, lähipiiri on tietenkin ensisijaisesti ja tärkeimmässä roolissa on tietenkin perhe, poikaystävät, tyttöystävät. On tiivis kontakti, sama jääkaappi, sama vessa. No sitten päiväkoti on aika merkittävä lähipiiri, koska siellä toimii sen ikäisiä ihmisiä, että he toimii sillä tavalla, että he herkästi levittää infektiota keskuudessaan, näin siis ne lapset. Ja sitten yksi vielä semmoinen, mitä lähipiirissä keskustellaan, on hyvin läheinen työkaveri, jotain asentajia, joista toinen pitää kiinni ja toinen on ihan siinä reunassa ja kiinnittää sitä jotakin, mitä nyt kiinnittääkin, niin jotkut tämmöiset ihan työkaverit, työparit voi olla hyvin läheisessä tekemisessä. Koululuokasta saattaa osa olla, mutta ei koko luokka varmaankaan. Isovanhemmat voi hoitaa lapsia ja naapurit ja näin, eli tuossa on sitten vähän enemmän tämmöistä eroa, mutta merkittävää on varmasti tämä sama jääkaappi, sama WC ja läheinen kontakti. Ja vastaanottokeskuksesta kysytään, että no mikä se tässä asettuu, ja no se varmaankin kaikenlaiset laitokset asettuu tuohon perhe- ja päiväkodin jälkeen tavallaan. Riippuen tietysti vähän laitoksestakin, ja kämppäkavereista kysytään myös, opiskelijoiden kämppäkavereista. He ei varmaankaan, no riippuu tietysti kuinka hyviä ystäviä he on, mutta tosiaan niin kuin joidenkin tautien kohdalla ehkä tulee, mutta ei monen taudin kohdalla. Palaan niihin kohta. No sitten mistä infektioista voitaisiin puhua? Tässä on tämmöinen ECDCin marraskuussa antama risk assessment siitä, että minkälaisia tauteja esimerkiksi nyt turvapaikan hakijoiden tulemiseen liittyy. Siellä on polio, tuhkarokko, meningokokkitauteja, kurkkumätä, influenssa ja niin edelleen. Ja sitten tässä on tämmöinen dia vähän, mitä on löytynyt turvapaikanhakijoista esimerkiksi Suomessa ja muualla Euroopassa. Hepatiitti A ja difteria on varmasti täällä, ja tuberkuloosi tietenkin, mitä Suomessakin on löytynyt. Ja sitten nämä nyt ei muut niin rokotuksiin sitten vaikutakaan. Eli ensisijaisesti varmaan puhutaan tästä MPR-rokotteesta ja sitten kurkkumätä, tetanus D-rokotteesta, poliosta. Meningokokkirokotteita tarvitaan vain tilanteissa, joissa selvästi jollain on tauti. Ja niitä muutenkin käytetään esimerkiksi Suomessa tavallaan niin kuin siinä altistuksen ympärillä. Ja influenssarokotteet on vain tiettyyn aikaan vuodesta, niin en nyt niihin keskity sen enempää. Hepatiitti A:sta ja B:stä. Tässä hiukan puhun, ja sitten tuberkuloosista, eli BCG-rokotteista. Teillä on tämä kuva ilmeisesti tänään jo näytettykin, ja tämähän on tosiaan Saksaan tulleista turvapaikanhakijoista 2014-2015 taitteessa otettuja verinäytteitä, ja niistä löydetty tuhkarokkovasta-aineita. Onko tätä näytetty tänään, tätä kuvaa teille? Joo. Ja tässähän tosiaan noin punaiset siinä on Somalia, Syyria, Afganistan ja Irak. Eli tästä voi nähdä, että selvästi siellä on ihmisiä, joilla ei ole tuhkarokkovasta-aineita, eli he ovat alttiita tuhkarokolle. Ja tästä tämä toinen on tietenkin vihurokko. Ja tämmöisellähän on tietenkin sitten, että jos joku näistä nyt sitten saa sen taudin, niin se herkästi leviää heidän piirissään myös Suomessa, eli voisi läikehtiä sitten siitä yli myös. Ja vielä tässä oli tämä ikäjaottelu tässä samassa tutkimuksessa, eli esimerkiksi juuri nämä nuoremmat ikäryhmät justiin tämän rokotusohjelman sortumisen ja koko valtion sortumisen takia, niin siellä on noin 70% sekä Irakissa että Syyriassa ja jopa Afganistanissa, niin näiden nuorimman ryhmän, joka on 12-29-vuotiaat tässä, eli juuri opiskelijoiden ikäisiä. Elikkä nyt kelle tätä rokotetta sitten maahanmuuttajien lähipiirissä tarvitaan, niin kaikille tätä MPR-rokotetta, kaikille meille. Ja 2 annosta elämän aikana, eli on sairastunut kyseisiä tauteja. Ja tätähän ei sitten raskaana olevinne eikä vakavasti immunipuutteisille anneta. Ja sitten toinen on tämä just difterian takia, toki muutenkin tetanuksen takia, tämä DT-rokote. Noin 10 vuoden välein, ja perussarjan kuuluu se 3 annosta, mutta tässä ei tarvitse tosiaan sen takia, että on opiskelija ja kämppys on vaikka Afganistanista tai mistä tahansa, niin mitään maksimointia ei tarvitse tehdä, mitään ekstra annoksia ei anneta. Tämä on erinomainen rokote, ja
ja sitä annetaan Suomessa ihan tarpeeksi. Ja sitten tämä difteriakuvakin on saatettu näyttää, eli tässähän on suomalaisilta aikuisilta katsottu difteria vasta-aineita miehiltä ja naisilta. Ja tämä on sen verran vanha aineisto, että tätä voi nyt siirtää niin, että tuo viimeinen pylväs, joka kuvaa yli 70-vuotiaita, niin se oikeasti tänä päivänä kuvaa yli 80-vuotiaita. Ja nämä tasot on todella hyvät, mutta siellä on vanhempia, tässä nyt sattuu olemaan vanhempia miehiä, mutta siellä on vanhempia ihmisiä, joilla voi olla difteriatasot heikommat, mutta siltikin niin näiden tavallaan tämän, sen takia, että he kuuluisivat maahanmuuttajan lähipiiriin, niin heitä ei tarvitse rokottaa, mutta muuten tietenkin kannattaa, koska yleensä tetanuksen saavat ihmiset on hyvin vanhoja ja he saavat sen omasta puutarhasta. He saavat sen jostain pienestä haavaumasta, noin ennen sanottiin, että kolmasosa ei muista saaneensa, mitä nyt luin just englantilaisten uuden jutun, siinä on 80% muisti, eli 20% ei muistanut saaneensa edes mitään vammaa. Eli tetanusrokote kaikille vanhuksille, ainakin yli 80-vuotiaille ja yli 60-vuotiaillekin kaikille, jos rokotteita ei ole annettu, ne pitäisi antaa ihan muustakin syystä. No, poliorokotukset. WHOhan julisti toukokuussa 2 vuotta sitten tämmöisen jonkinlaisen terveysuhan sen takia, että Syyriassa oli poliotapauksia. Ja antoi tällaisen suosituksen, että poliorokote tulee ottaa, jos edellisestä on kulunut 12 kuukautta, jos matkustaa 4 viikoksi näille pahemmille polioalueille, tai joku tulee sieltä oleskeltuaan siellä yli 4 viikkoa. Polioahan, villiä poliovirusta oikeasti on ollut viimeiseen pariin vuoteen Pakistanissa ja Afganistanissa. Syyriassa on tehty erittäin paljon töitä, annettu paljon rokotuksia kaikille, esimerkiksi alle 6-vuotiaille, heitä on maalattu se, en muista kumman, mutta jompikumpi pikkusormen kynsi, jotta nähdään, että he ovat saaneet rokotuksia ja on käytetty miljoonia ja miljoonia annoksia ja tilanne on saatu hallintaan. Eli tällä hetkellä, ja nämäkin määrät, mitä näitä tapauksia nyt on, niin tämä ensimmäinen rivi on Afganistan ja tämä ensimmäinen kulma täällä, niin tässä on tämän vuoden puolella, mitä Afganistanista on löytynyt 2 villiä poliovirusta ja tapausta, siis, ja Pakistanista 7. Ja tässä on viime vuoden vastaavat lukut, eli Pakistanissakin tämä tilanne on nyt jo helpottamassa. Ja tässä on kokonaismäärät vuodelta 2015. Ja näissä muissa maissa, mitä nyt on löydetty, niin ne on ollut näitä rokoteviruksia, jotka on muuntuneet. Ja nythän osaksi WHO antoi varmaan tämän varoituksen tietenkin sen takia, että Syyriassa ja Irakissa tilanne on ollut niin huono viime vuosina, mutta osaksi siksi, että ollaan loppuvaiheessa tällaista kampanjaa, jolloin koko poliosta yritetään päästä eroon. Ja tämän kuun 17. päivähän alkaa semmoinen erityinen sesonki, jolloin kaikki maailman oraalinen poliorokote vaihdetaan toiseen valmisteeseen, siitä jää se 2 viikon kuluessa ja siitä jää se kolmas komponentti pois, eli ei enää rokoteta sitä poliovirus 2 vastaan, joka itse asiassa tuotti 90% näistä kiertävistä muuntuneista rokoteviruksista. Eli sillä yritetään myös parantaa sitä tilannetta. Eli kaiken kaikkiaan viesti tässä on, että tämän polion kanssa ei myöskään tarvitse mitenkään ylirokotella, ja olemme lieventämässä entisestäänkin näitä meidän rokotusohjeita, koska osa tästä, että WHO edelleen piti voimassa tämän terveysuhan, niin johtuu tästä kampanjasta ja tästä, että haluttaisiin päästä sitä nyt eroon. Ei niinkään siitä, että meillä olisi joku kova riski saada polio. Täällä meidän verkkosivuilla on tästä tietoa, niitä on hiukan päivitetty ja varmaan lähiaikoina päivitetään lisää. Mutta edelleen meillä on voimassa tällä hetkellä, että poliorokote annetaan, jos on vakituisesti töissä sillä vastaanottokeskuksessa, johon just esimerkiksi näitä afganistanilaisia tulee. Ja poliohan on, poliovirusta tartutetaan ulosteiden kautta, mutta myös jonkin verran, kun polio aiheuttaa viremian, eli virus leviää vereen, niin se myös tarttuu niin kuin oral to oral kautta. Sitten on sanottu, että meidän pistettävä polio ei ole niin hyvä suojaamaan meitä siltä virukselta, se suojaa meitä siltä pahalta taudilta, mutta tämmöisissä oloissa kuin meillä, jossa hygienia on hyvä, niin se, jopa tämä pistettävä poliorokote, joka on hiukan heikompi estämään sen viruksen tuloa, niin estää hyvin sitä oral-to-oral-transmissiota, koska se estää sen viremian, joka tarvitaan, että se tulee tänne ylös se virus. Eli summa summarum, meidän poliorokotusohjelmalla pärjätään hyvin, mitään
suurempaa poliorokotteiden lisäämistä tai antamista ei tarvitse, päinvastoin ehkä niitä lähiaikoina hiukan yritetään vähentää näitä antamisia. Ja jos ei ole ottanut perusrokotuksia, niin tietenkin sitten, jos on täysin rokottamaton ja työskentelee vastaanottokeskuksessa, niin sitten tietenkin. Ja täällä on nyt, mä olen luetellut tänne näitä, jos on tilapäisesti tai lyhytaikoja vastaanottokeskuksessa, tai on kouluopiskelija tai päiväkotitoveri jollekin maahanmuuttajalle opettajana tai terveyskeskuksen henkilökuntaa, sairaalahenkilökuntaa, naapuri, niin he ei tarvitse mitään ekstra rokotteita, jos on saaneet nämä suomalaisen poliorokotusohjelman rokotteet. No sitten hepatiitti A ja B. A on ehkä, A on näistä virustaudista hyvin tarttuva. Ajatellaan, että jopa yksi virus riittää tartuttamaan taudin. A on aika vaikea hyvälläkään käsihygienialla estää niin hyvin kuin, en muitakaan mahatauteja tietenkään. Kaikki ne, jotka on kotona yrittäneet estää oksennustaudin leviämistä perheenjäsenestä toiseen, niin siinä saa kauheasti temputa ja silti sen saa melkein. Ainakin mulle kävi taas tänäkin keväänä niin, että vaikka kovasti yritin välttää, niin sen kuitenkin sain. Kaikkia jääkaapin kahvoja ja pyyheliinoja, kaikkia varoin ja silti sain. Mutta A-hepatiittia perheoloissa ja kotioloissa on vielä vaikeampi välttää. Eli jos majoittaa kotiin turvapaikanhakijoita, etenkin lapsia, niin silloin A-hepatiittirokote. A-hepatiittiahan ei kukaan meistä kanna hirveän kauaa eikä tartuta. Ja mitä huonommat olot, sitä varmemmin aikuiset on sen sairastaneet ja ovat elinikäisesti sille immuuneja. Eli nyt tällaisissa tilanteissa, kun etenkin nyt tällä hetkellä, kun tulee enemmän ehkä lapsia turvapaikanhakijoiden keskuudessakin, niin lapset ei ole ehkä ehtineet sitä sairastaa, eivätkä sairasta ilmitautia, ja sen takia lapset ovat tehokkaita A-hepatiitin levittäjiä, etenkin vaippaikäiset. Vaippojen vaihtaminen sillä tavalla, että se virus ei leviä, hyvin vaikeaa. Eli jos on työssä vakituisti vastaanottokeskus siivojana, niin me on suositeltu tätä A-hepatiittia, silloin se on työterveyshuollon asia, ja sitten jos majoittaa kotiin turvapaikanhakijoita ja etenkin lapsia, niin silloin, mutta silloin se on omalla kustannuksella. Ja ei niinkään tarvita asuntoloissa tai oppilaitoksissa, koska siellä on sen ikäisiä ihmisiä yleensä, että he ovat joko sen sairastaneet tai eivät ainakaan sitä sitten Suomessa siellä ollessaan saa mistään ja sitten sairastuu ja tartuta. A-hepatiittirokotettahan me käytetään kyllä hyvin yleisesti matkailurokotteena, että melkein kellä teillä on A-hepatiittirokote otettu. Eli ihan ei tarvi niin kovin kauas mennä, kun sitä jo suositellaan ja kaksi annosta. Ja tällä hetkellä ainakin ajatellaan, että lähestulkoon elinikäisesti voimassa ja hyvin vähän haittoja liittyy A-hepatiittiin. Jonkin verran nyt puhutaan, että jos hyvin iäkkäitä ihmisiä rokottaa A-hepatiittirokotteella, niin se suoja ei olekaan niin hyvä kuin on ajateltu. Suomessahan me ei olla kovin iäkkäitä rokotettu, kun on sanottu, että niillä on, vanhemmilla ihmisillä on luontainen immuniteetti, koska vielä 50-luvulla sitä tautia liikkuu. Me ei mitään 90-vuotiaita matkailijoita olla rokotettukaan niin paljon, mutta se on ehkä sellainen asia, mihin me joudutaan nyt vielä tarkemmin paneutumaan. No sitten hepatiitti B on hyvin erilainen, tulee vain veren ja seksin kautta, eikä todellakaan ole virus, mikä tulee, mitä tarvitsisi kotona varoa. Eristetty kyllä siis, jos ajattelee asuntolaoloissa, niin eristetty hammasharjoista ja tietenkin tämmöisistä karvanpoisto, mitä ne on, shavereistä, mutta yleisesti niin lähinnä veren ja seksin välityksellä viihtyy kyllä pinnoilla aika pitkään, on sen takia niin kuin enemmänkin terveydenhuollossa, huonolaatuisessa terveydenhuollossa ongelmana. Eli invasiivisia toimenpiteitä tekeville, esimerkiksi näytteenotossa työskenteleville, milloin se on työterveyshuollon asia, ja maahanmuuttajan omalle perheelle, jos todetaan kantaja, ja tämä on ihan supertärkeää. Suomeen tulee koko ajan esimerkiksi juuri näiden venäläisten maahanmuuttajien mukana hepatiitti B-kantajia. Jos perheestä löytyy kantaja, niin silloin ne muut täytyy tutkia ja ne täytyy rokottaa heidän omaksi suojaamisekseen, koska hepatiitti B on kallis tauti sitten, kun sitä sairastetaan 3-40 vuotta ja saadaan sitten siitä kroonisia ongelmia. Ei tarvita kouluissa, asuntoloissa eikä vastaanottokeskuksissa. Meillähän istui tässä nyt hepatiitti B-asiantuntijaryhmä miettimässä, että kannattaisiko meidän ottaa hepatiitti B-rokotusohjelmaan kaikille pikkulapsille Suomessa. Tautitaakka on tällä hetkellä niin alhainen, että meidän täytyy saada se tosi halvalla, että me voidaan se ottaa.
emme sinänsä mitään sitä vastaan, mutta tämä työryhmä myös tulee ehdottamaan, että jos päiväkotiryhmässä alle 5-vuotiaiden keskuudessa todetaan, että jollain on hepatiitti B, niin ne muut lapset saisi sitten, heidän rokottamisensa voitaisiin kustantaa tästä valtion ostamasta erästä. Tällä hetkellähän niitä tulee monesti niin kuin kuntien kustannuksella rokotetaan, mutta tämä ei ole mennyt vielä mitenkään läpi. Ja se hepatiitti B-työryhmän raporttihan kaiken kaikkiaan on löydettävissä sieltä meidän verkkosivuilta ja siihen voi tutustua. Tämä on yksi kulma vain sellaisesta pienestä taulukosta, mutta tässä näkyy, ensin on jaettu maat sen mukaan, kuinka paljon maassa kannetaan hepatiitti B-virusta. Ja tässä on nyt sitten matala, keskimääräinen ja vähän korkeampi ja korkea. Ja Suomeen tulee täältä matalan ilmaantuvuuden maista, nämä kolme on yleisintä maata, ja sieltä tulee keskimäärin vuosittain meille 68 kantajaa, hepatiitti B-kantajaa. Sitten Venäjältä, Eestistä tai Irakista, niin keskimäärin 371 kantajaa. Me on laskettu siis vuosina 2004-2012 näistä maista tulevien ihmisten määrä, ja sitten on kerrottu se sillä määrällä, miten sen ikäisissä ihmisissä heidän kotimaassaan on hepatiitti B-virusta. Tämä artikkeli tullaan pian julkaisemaan. Ja sitten on Kiina, Thaimaa ja Somalia. Sieltä tulee 212 kantajaa vuosittain ja Nigeriasta, Ghanasta, Kamerunista. Missä on korkein? Kyllä siellä on noin joka kymmenes kantaa virusta, mutta sieltä meille tulee sen verran vähän ihmisiä, että sen osuus tässä koko potissa on pienempi. Tämä on vaan nyt tässä muistuttamassa, että juuri näitä lähempääkin maahanmuuttajia, lähempääkin tulevia maahanmuuttajia, niin herkästi tämä hepatiitti B-testi pitäisi ottaa ja sitten heidän läheisiään, tyttö, poikaystäviä, seksikumppaneita rokottaa. No BCG-rokotetta tarvitaanko? Tuberkuloosihan on latenttina suurella osalla maailman väestöä ja sanotaan, että se voi aktivoitua, kun henkilö tulee Suomeen. Ja osaksi D-vitamiinipulaa on epäilty ja se stressi ja kaikki, mikä siihen liittyy. Oireet on vaihtelevia ja kaikki muodot ei ole ihan yhtä tartuttavia, mutta aikuisille ei saada rokotteesta hyötyä. Ja nyt meidän ohjeistus tällä hetkellä on, että jos majoittaa kotinsa turvapaikanhakijoita ja itsellä on alle 7-vuotiaita lapsia, kannattaa arvioittaa tilanne terveydenhuollon ammattilaisilla. Et silloin kannattaa sitä miettiä, mutta muuten meidän lasten rokottaminen sen takia, että jollain maahanmuuttajalla on tuberkuloosi, niin laajassa mitassa, niin, tai sen, että ajatellaan, että jollain voisi olla, niin se ei ole käypää. Mutta tietenkin heti, kun jollain löydetään tuberkuloosi, niin sitten tehdään sitä jäljitystä ympärillä. Tärkeintä on, että löydetään maahanmuuttajan tuberkuloosi, joka on muuttunut aktiiviseksi. Se on ensisijaista tässä. Ja siinä on kaksi, että toinen otetaan näitä kuvia ja toinen, ja tutkitaan muutenkin, mutta toinen, että turvapaikanhakijat tietäisi näistä oireista itse, tai maahanmuuttajat tietäisi oireista itse ja osaisi itse hakeutua sitten herkästi hoitoon. Eli täytyisi tietää tietotaudin oireista ja tieto siitä, että itsellä on se tauti, se vähentää leviämistä ja tietotaudin leviämistavoista ja sen ehkäisystä ja hoitoon hakeutumisen helppous tai vaikeus ja riskikäyttäytyminen yleensä. Eli tämä on ennemminkin, mitä sillä maahanmuuttajien parissa pitäisi tehdä. Eli tärkeintä, tämä on nyt vielä toinenkin tästä samasta asiasta, että turvapaikanhakijoiden infektiotautien torjunta Suomessa niin perustuu siihen, että heiltä otetaan seulontanäytteitä ja heitä hoidetaan niin, että heidän tautinsa paranee ja sitten myös lähinnä toissijaisesti niin se eteenpäin tartuttaminen estyy. Eli kertaus olisi, että kaikilla MPR ja DT-rokote pitäisi olla voimassa ja verihaaveririskissä olevalle terveydenhuoltohenkilöstölle, hepatiitti B, kantajien perheelle ja seksikumppaneille hepatiitti B. Ja sitten tämä päiväkotiryhmä oli nyt sitä, että ei vielä ole, se ei ole vielä hyväksytty laajemmin. Ja turvapaikanhakijoita edistyy pikkulapsia omaan perheensä majoittaville polio ja myös vakituisesti vastaanottokeskuksessa työskenteleville se polio. Ja juuri maahan tulee pikkulapsia omaan perheensä majoittaville hepatiitti A nyt ainakin ja myös vakituisesti vastaanottokeskuksessa työskenteleville. BCG tulee harkintaan vain, jos omaan perheeseen majoitetaan turvapaikanhakijoita ja itsellä on alle 7-vuotias lapsi. Eli se on juuri sen takia, että pienten lasten tuberkuloosi etenee nopeasti ja nyt kun suomalaiset vauvat keskimäärin ei enää saa
sitä rokotussuojaa. Se rokotussuoja, mikä meillä oli, se BCG-rokote, sehän esti vain käytännössä aivotupia ja miljarditupia, niin tupin pahojen muotojen nopeita tulemista. Se ei koskaan estänyt, eikä estä kellään sitä, etteikö se voisi tulla se bakteeri ja sitä tavallaan sitä latenttia infektiota. Kiitos.